No niin, tervetuloa nivelterveysharjoittelun pariin. Nivelterveyteen liittyy lihaskuntaharjoitteet ja liikkuvuusharjoitteet. Ja kohta tulemme näyttämään Tiian kanssa kumpaakin ryhmää, eli lihaskuntaliikkeitä ja liikkuvuusliikkeitä, eli suomeksi sanottuna venyttelyä. Mun nimi on Matti ja mä näytän nyt tässä lihaskuntaliikkeitä Tiian kanssa. Ja koska meikäläinen on vanha ja raihnainen, niin näytän tällaiset vähän helpommat liikkeet. Ja Tiia nuorena notkeana näyttää sitä vähän haastavamman. Eli on eri tasoisia liikkeet. Ja aloitetaan jalkakyykystä. Jalkakyykyn tekniikka. Varpaat osoittavat hieman ulospäin. Silloin polvinivelle toimii kaikkein luonnollisemmin. Helppo versio. Kädet rinnalle. Ei niin syvään. Kädet voi olla myös eessä. Ja näin. Ja vähän haastavampi versio, Tiia näyttää. Eli puolikyykky. Noin. Ja syvä kyykky. Noin. Kyykyissä voi vastuksena käyttää levytankoa tai modata myös kuminauheen kanssa, jos haluaa lisää vastusta. Seuraava liike on pohjeliike. Tästä eri versioita. Eli pohjeliike kulmassa, kaikkein helpoin versio. Tuetaan käsiä penkin selkänojaan ja noustaan pohkeelle. Voi pienen pidon pitää siellä noin sekunti tai puoli sekuntia. Voidaan tehdä myös pystyssä seisten ja jostakin tukea ottaen. Nyt vähän huono tuki, mutta kumminkin. Eli seisten liike näin. Tiia näyttää haastavammat pohjeliikkeet, eli pohjeliike yhdellä jalalla kulmassa, yhden jalan pohjeliike tukea ottaen. Ja kaikkein haastavin versio sama, mutta ilman tukea. Hyvä, kiitos. Seuraavana vatsalihasliike. Aloitetaan helpommasta versiosta, eli Tiia näyttää. Ja suoristus. Ja samaa rataa takaisin. Jalat suoraksi, koukkuun, ylös ja suoristus. Hyvä. Siinä oli helppo versio. Sitten vähän haastavampi. Eli vatsalihasliike jalat saksaten. Eli näyttää tällaiselta. Hyvä. Kiitos. Eli seuraava liike on hyvää huomenta liike. Käy myöskin pakarilihaksen ja staattisesti pitkin selkälihaksen. Eli helpoin versio on kepin kanssa. Tiia näyttää. Näin. Ja ylös. Ja toinen kerta vielä. Jalat ei tarvi olla suora eikä pidäkään, vaan vähän koukussa. Sitten vähän vaikeampi versio. Tiia, ole hyvä. Kädet käytetään alhaalla ja sieltä. Ja toisen kerran, eli kulmaan, alas ja sieltä ylös ja kädet ylös. Seuraavana vatsalihasrutistus, eli idea on, että ensin lähtee pää, sitten nousee hartiat, rutistetaan, jännitetään vatsalihakseen ja mennään saman viisiin rullaten alas. Eli pää, hartiat ylös ja alas. Eli käy vatsalihakseen. Ei oteta lonkan koukista ja nyt käyttöön ollut. Eli helpoin versio on etunoja punnerus ponttausasennossa. Noin. Ja sitten hieman haastavamman tästä saa leventämällä asentoa, laittamalla jalat pikkasen taaksepäin ja siitä sitten punnertamalla alas pohjaa. Eli seuraavana yläselkäliike, kulmasoutu. Näytän ensin version, jossa käytetään keppiä sekä kuminauhaa. Eli näin. Selkä suorassa ja veto vatsaan kiinni. Ja Tiia näyttää version, joka tehdään yksi käsi kerrallaan ja vain kuminauhan kanssa.
Eli niin veto niin ylös kuin menee ja alhaalla käsi suoraksi. Käy leveään selkälihaksi. Eli kuminauha jalkojen alle, hyvin kiinni kuminauhasta ja moottori saa käyntiin alhaalta ylös. Eli seuraavana pystypunnerus yhdellä kädellä kuminauhaa käyttäen. Kuminauha laitetaan jalan alle, se varmasti pysyy siellä. Otetaan, kokeillaan mikä on sopiva määrä, eli sopiva jäykkyys. Kämmeneen kunnolla kuminauha kiinni, käännetään käsi. Tähän asentoon, että kuminauha tulee kyynärvarin ulkopuolelle. Pikkurille osoittaa eteenpäin, alkuasennossa aletaan työntämään ylös, puolessa välissä käännetään kättä, että pikkurille osoittaakin meistä katsoen tässä vasempaa. Ja samaa tietä alas. Ja ylös, ja alas. Ylös, ja alas. Viimeisenä lihaskuntoliikkeenä hauiskääntö. Tiia näyttää yhden käden hauiskäännön kuminauhan apuna käyttäen. Ja meikäläinen näyttää kahden käden hauiskäännön, jossa on apuna kuminauha sekä keppi. Eli kuminauhan päät käsien alle keppiin, kuminauha jalkojen alle. Ja vastusta voi tietysti säätää, kerää kuminauhaa enemmän. Hauiskääntö, näin. Käy hauislihakseen sekä olkavarren lihakseen. Elikkä siinä oli lihaskuntoliikkeitä. Ja näitä liikkeitä pitäisi tehdä vähintään 2 kertaa viikossa. Ja sarjamäärät olisi 2-4 sarjaa. Ja noin 10 toistoa per sarja. Ja sarjapalautukset, jos tehdään paikkaharjoitteena, eli yksi liike valmiiksi, sarjapalautus voisi olla vaikka minuutti. Jos tehdään kiertoharjoitteena, eli kuntopiiriharjoitteena, niin silloin aina yhden kierroksen jälkeen sarjapalautus voi olla 2-4 tai jopa 2-5 minuuttia. Eli näillä teeseillä lihaskuntoliikkeitä harjoittelemaan. Kiitos. Seuraavaksi keskitymme liikkuvuusharjoitteluun, joka kuuluu nivelterveyteen lihaskuntaharjoittelun lisäksi. Seuraavaksi teemme venyttelyliikkeitä ja idea on se, että jokaista lihasta venytetään 10-15 sekuntia ja sen jälkeen aina varovasti poistetaan venytys, eli ei rytkäyttämällä pois. Ja kohta alamme tekemään. Nivelterveyteen kuuluu myös liikkuvuusharjoitteet, joissa näytämme seuraavaksi, eli liikkuvuus, eli venyttelyharjoitteita tässä nyt sitten tulee. Ja aloitetaan alhaalta ylöspäin, eli ensin venytämme pohjalihasta, ja Tiia näyttää tämän tekniikan. Jalka taakse suoraksi, painetaan lantiosta alaspäin, että pohkeessa tuntuu venytys. Voi kokeilla, että vähän polvea koukistaa, että tuntuuko paremmin tai huonommin, mutta pohkeessa pitäisi tuntua venytys. Ja yksi jalka kerrallaan kaiteeseen, eli tasapaino pysyy ja pidetään venytyksessä 10 sekuntia noin. Seuraavaksi venytämme etureittä. Ensimmäinen tapa, Tiia näyttää etureisin venytys toisella kädellä tukien, eli ilkasta kiinni, antiota eteenpäin ja vedetään taaksepäin niin paljon tuntuu etureidessä. Etureisin venytys hieman helpotettuna. Tehdään se tässä tapauksessa kuminauhan avulla. Se voi olla myös pyyhe tai mikä tahansa naru, remmi. Elikkä käytetään kuminauhaa hyväksi. Ei tarvitse ottaa nilkasta kiinni. Jos jalka ei olekaan niin taipuisi, niin saadaan venytettyä etureittä, kun vedetään sitä vähän kädellä ylöspäin ja painetaan lantiota eteenpäin. Eli näin. Etureisi veny. Eli vielä helpotettu etureiden venytys, joka tehdään kylkimakuulla. Eli Tiia näyttää. Otetaan nilkasta kiinni. Ja vedetään takapuoleen kiinni lantiota eteenpäin, jotta etureidessä tuntuu. Tämän saman voi myös tehdä, jos ei polvesta taivu, niin myös sen edellä mainitun ja näytetyn kuminauhan tai narun kanssa samalla viisiin. Seuraavaksi venytämme takareittä ja teemme sen penkkiä apuna käyttäen, eli jalka penkille suoraksi, sen jälkeen painetaan yläkroppaa, voi ottaa tukea penkistä, jos haluaa. Tämä käy takareiteen erityisesti jännealueelle. Jos tuntuu, että
kiristää liikaa, voi panna polvea vähän koukkuun, niin ehkä lihasrunkoon saadaan parempi tuntuma. Eli kummatkin tavat kannattaa kokeilla. Eli takareisivetys. Seuraavaksi lonkan koukistajien venytys. Käytämme penkkiä hyväksi, koska tämä helpottaa sitä. Toinen jalka penkille, toisella kädellä voi tukea penkistä. Lantiota eteenpäin painetaan niin kauan, että lonkan koukistassa, eli täällä huitteella tuntuu venytys. Haastavampi versio lonkan koukistajien venytyksestä on ilman apuvälineitä tehtävä. Eli Tiia näyttää tämän version. Jalka taakse, lantio eteen, kädet polvien päälle. Painetaan lantiota eteen ja alaspäin, jotta lonkan koukistaja lihaksesta tuntuu. Seuraavana pakaralihaksen venytys. Ensiksi hivenen helpompi versio. Eli Tiia näyttää, siirretään jalka jalan yli, ei tarvitse tuoda niin lähelle. Ja vedetään polvea rintaan. Tuntuu pakaralihaksi. Sitten jos ei vielä tunnu tällainen venytys, niin siirretään ylitulevaa jalkaa lähemmäksi kehoa. Ja nyt tehdään samalla viisiin, eli vedetään polvea rintaan. Tämä pitäisi tuntua pakaralihaksi. Toisella kädellä voi tukea sivulta niin kuin Tiia tässä tekeekin. Vuorossa alaselän venytys istuen, jalat suorina, aletaan selkäpyöränä leukarintaa kiinni venyttämään, painamaan itseämme kohti polvea ja jaloista voi ottaa kiinni ja vetää vielä, jopa varpaista voi ottaa kiinni ja vetää. Jos tämä venytys tuntuu liiaksi takareisissä, koukistetaan hieman jalkoja ja tehdään sama juttu, jotta saataisiin mahdollisesti venytys kohdistumaan enemmän alaselkään. Näitä kahta eri tapaa kannattaa kokea. Sitten on vuorossa alaselän kiertävät lihakset, eli selällään matolla maaten, ja Tiia näyttää, toinen jalka siirretään noin. Painetaan polvea kohti lattiaa. Voi kääntää pään myös pois sieltä polvesta ja katsoa ja käsi suoraksi. Toisella kädellä voi vähän vetää reidestä. Voi jopa siirtää jalan jalkapöydän jalkapohjan yli tuon alimmaisen jalan, jotta saataisiin venytys tuntumaan tuolla kiertäjälihaksessa. Jatkamme vielä alaselän kiertäjien venytystä. Näytämme sen nyt toiselta puolelta, jotta tuon toisen jalankin toiminta tulisi paremmin selville. Eli Tiia näyttää jalka koukkuun, käsi sivulle, kädellä voi ottaa kiinni, vedetään päällimmäisen jalan polvesta reidestä kohti maata. Jos ei vielä tunnu, siirretään jalkaterä alimmaisen jalan etupuolelle ja vedetään kädellä. Ja katseen voi vielä tässä vaiheessa siirtää tämän käden puolelle, niin on kumma, jos ei jalat tuntuu. Venytämme kylkilihaksia. Aloitamme helpommasta versiosta. Tiia näyttää helpomman version, eli taivutetaan vaan kylestä niin alas kuin menee. Ja päänkin voi ottaa mukaan siihen, eli antaa sen mennä. Seuraava versio, tuodaan käsi pään taakse. Venyttää vähän ehkä enemmän kylkeä. Ja viimeinen versio, käsi suoraksi ja painetaan sieltä sivulle, niin venyttää kaikkein eniten. Eli kyljen venytys, helpoin versio ensin. Kädet pysyy sivuilla, aletaan taivuttamaan lantiosta, annetaan pää mennä mukana, venytetään, kylki venyy. Vaikeampi versio, tuodaan käsi pään taakse, venyy ehkä vähän enemmän. Vielä jos haluaa tehostaa, käsi suoraksi, painetaan sitä sivulle, niin venyy oikein hyvin. Venytämme olkapäitä yksinkertaisella liikkeellä, panemme kädet selän taakse. Ja alamme painamaan kyynärpäätä eteenpäin. Käsiä voi tuoda selkärangasta sivulle päin. Saattaa tehostaa vielä venytystä entisestään. Toiseksi viimeisenä liikkeenä niskan laajamittainen venyttely. Eli aloitamme, venytämme niskan takaosan lihaksi. Eli suoraan päätä eteenpäin, otamme pään takaa kiinni. Vedämme sitä rintaan niin paljon, että niskalihaksessa venyy. Tämä venyttää niskan suoria lihaksia. Seuraava versio. Otamme yhdellä kädellä pään takaa kiinni. Katsomme kainaloon.
ja vedämme päätä sinne. Venyttää niska kiertäjiä. Ja kolmantena suuntana vielä pää suorassa ja yritämme saada korvaa olkapäähän ja toisella kädellä voimme sitä kevyesti myös vetää. Venyttää niskan sivuosan lihaksia. Liikkuvuusharjoituksia kannattaa tehdä noin 3 kertaa viikossa, noin 1,5 tuntia kerrallaan ja 3 kuukauden ajan, niin silloin pitäisi jo alkaa tuloksia näkymään. Ja kertauksena vielä venytysten kesto 10-15 sekuntia ja venytyskierroksia voi tehdä 1- niin monta kierrosta kuin haluaa. Näillä TC-llä nivelharjoitteilla yritämme saada nivelistä vetreämpiä ja toimivimpia. Kiitos.